saa helikopterin erittäin hyvän liikuntakyvyn ja siitä liikkeelle lähtö ja lentoon lähtö taas poistuminen. Siinä oli eri vartiomäärä jälkeenpäin varjojen pakkausta. Siinä ensimmäinen hyppää laskeutui. Hyvin liitää tuo varjous katsot tuota ylimpänä olevaa. Katsotaan parhaa laskeutu ja menkää yhtä 60 asteen kaara. Toisena ensimmäinen kaarto. Niin kuin oli käsikirjoitus.
kilometriä tunnissa. Nothing.